Sen muistan kyllä. Siis musiikin tunnilla ja oli levyraatia ja tälleen ja yksi luokkakaveri ja frendi pisti sieltä sitten Guns N' Roses Welcome to the Junglein soimaan ja se oli jotenkin semmonen uskonnollinen kokemus, silmiä avaava kokemus, että niinku, että tällaistakin musiikkia voi olla olemassa ja on olemassa. Lopullinen sysäys oli varmaan sitten siinä niin kuin yläasteen puolella, kun oli siinä siirretty ja jollain välitunnilla MP3-soittimia kuoli ja toi yksi frendi soitti, että kuuntelas tämmönen biisi, että hänen mielestään aika kova ja se oli sitten AC/DC TNT ja se oli sitten niinku, siitä se sitten lähti, että sitten ei ollut enää paluuta, se oli mun mielestä niinku hemmetin kova biisi, hemmetin kauhean energia ja taas sellainen, niinku, että mitä helvettiä tämmöistäkin kamaa, niinku, musiikki voi olla tällaistakin. Sitten siellä kitaraa tartuttiin ja alettiin katsomaan, että sillähän voi soittaa joku niinku melodian, että hei tähän Smoke on the Water ja mä osaan soittaa tämän Smoke on the Waterin ja näin. Et siis varmaan biisiä alusta loppuun varmaan meni vuosia ennen kuin treenasin mitään, mutta mä oletan, että se on ollut just joku TNT tai joku muu tommonen AC/DC:n simppeli powersointu ralli. Niin kuin monet sit luokkakaverit, jotka alkoi soittaa kitaraa ja näin, niin se oli sitten metalcore-hommaa, että mikä siihen aikaan oli niinku tosi iso juttu, niinku August Burns Red ja Enter Shikari ja tämmössä, että siellä lähdettiin heti siihen niinku tekniseen suorittamiseen, ne on niinku vaikeita biisejä ja me lätkittiin onnellisesti vaan powersointuja menemään ja boomer-bändejä ja oltiin niistä niinku innoissamme. Siinä sitten kun alettiin tosiaan ton Rastan Reitsin rumpalin kanssa soittelemaan vuosien varrella siinä parin ekan vuoden aikana paljon eri porukkaa, niin sieltä tuli totta kai sit niinku vaikutteita, että soitettiin sit aina kun siinä kävi soittajia, niin ei kaikki ollut välttämättä ihan niin henkeen vereen niin ton tukkahevin perään niin kuin mitä me, niin he sit saattoi enemmän dikkailla just jostain Megadethista tai Pantherasta tai jotain, niin sit niitä soiteltiin siinä yhtä lailla. Mutta tuli sieltä siis semmoista vähän niin kuin laajempaa perspektiiviä siihen säveltämiseen, että millaisia biisejä voi tehdä. Että sitä rakennetta voi rikkoa ja se kertsi ei välttämättä tarvi olla just se Living on a Prayer -kertsi, vaan se voi olla joku vähän pienempi, eleisempi juttu jossain. Saattoi olla ihan just jotain perus 70-luvun niinku groovaavaa kamaa, mutta sitten joku seuraava biisi saattoi olla joku tosi paljon hevimpi. Niinku, et kyllä se on niinku yhtenäistynyt ennen kaikkea se kama ja siis selkeytynyt siis soittamisen kannalta myös, kun ekoilla levyillä kaikki ideat ja kikkailut ja fillit ja soolot ja kaikki saada siihen aina. Kyllä mä muistan niinku ihan ensimmäisiä riffejä. Meillä oli siis semmoinen biisi kuin Hot Mama, mikä on siis äärimmäisen hieno biisin nimikin jo, että en lähtisi ehkä välttämättä sille polulle niin kuin tänä päivänä, mutta se oli silloin. Mutta siinä oli riffi muistaakseni. Tällainen. Ja mun mielestä se on siis edelleen hyvä riffi. Ja siis se biisi ehkä sit, miten se niinku ton riffin jälkeen siinä eteli, ei ehkä niinku mikä maailman paras biisit. Mut nyt kun lähdettiin niinku tekemään rustareiden kanssa sitten niinku tätä viimeisintä levyä, mikä tän vuoden aikana varmaan julkaistaan jossain kohtaa, niin siellä oli yksi biisi, mihin sit otin ton riffin. Siirsin sen vaan niinku A:sta E:hen ja sufleen. Riffi oli mielestäni hyvä ja kantava ja sitten tuli tommonen sufle-biisi, mihin tarvittiin niinku joku riffi, niin miksei käyttää sitä siihen, että kyllä ne joku ideat sieltä kantaa vuosien takaakin. Stratocasterilla aloittanut soittamaan. Stratocaster on äärimmäisen hyvä kitara ja tykkään edelleen tosi paljon soittaa Stratolla, mutta mun mielestä siis Les Paul on hienomman, coolimman näköinen. Se on rock and roll kitara, että kun puhutaan niinku tämmöisestä rehellisestä rockista, niin se pitää olla se Les Paul ja näissä on mukavan pyöreä kaula. Semmonen halkumainen ja itselläkään ei ole tää soittotekniikka ihan vasemman käden asento ei ole sellainen, mikä se pitäisi ihan virallisesti olla, jos ollaan tarkkoja, niin semmoiset littanakaulaisemmat, tilummat, joku Ibanezit ja muut, niin tuntuu mulle käteen tosi kömpelöltä. Et Les Paul on tuntunut aina tosi hyvältä ja Stratocaster myös, siinä on myöskin semmonen pyöreä kaula. Niin kaikilla kovilla bändeillä oli siellä taustalla ne isot marsut, niin se oli pakko saada Marshallia eikä mitään niinku kompua tai mitään, vaan se oli niinku full stack heti ja 100 wattinen, että mitä enemmän ääntä, niin sitä parempi ja mitä isompi. Edelleen mä oon tyytyväinen, kun mä vedän Gibsonin kiinni tohon ja soitan soinut, niin se kuulostaa niinku vitu siistiltä. Ja ei silloin ollut ymmärrystä eikä siis niinku friendien kanssa juteltu edes mistään niinku pedaaleista, ja kun sä katsoit niitä livekeikkoja, niin ei siellä ikinä kuvattu niitä pedaalilautoja, ei ollut mitään semmoisia Rick Rundown-videoita, ainakaan itse tullut ikinä katsottua.
että olisi tajunnut. Jotenkin sitä ajattelin vaan, että tällähän ne vetää, niillä on vahvistin ja niillä on kitara ja sitten se on niinku siinä. Ainoa poikkeus oli joku Steve Vain keikat, kun kattelit, että silloin se niin kuin 2 metriä kertaa 2 metriä. Ajattelin, että okei, tämä on niin kuin poikkeus, että tällä jätkellä on tää ja ne on isossa roolissa ja tehdään outoa soundia. Et muillahan se on nyt vaan kitaravahvistimen kiinni ja näin. Ja no kyllä siinä sitten vuosien saatessa vähän oppii, että ei se nyt välttämättä ihan näin ole. Mutta jotenkin mä oon aina ollut niin kuin tyytyväinen siihen soundiin, että siinä on nyt ihan rehellisesti niin kuin säröt tulee sieltä. Että kun sä vedät powersoinnun, niin se kuulostaa niin kuin rockilta ja niin kuin that's it. Tämmönen Koltopi, Les Paul Studio. Joskus olisinko ollut 18 tai jotain, kun olen tämän saanut. Eli tää on ollut niinku 15 vuotta tässä käsittelyssä. Näkyykin jo monessa kohtaa, että kilometrejä on niin sanotusti takana. Eli tää ei ollut mitenkään niinku semmonen reliikki kulutettu versio, vaan nämä kuopat täällä on ihan omalla soittamisella saatu niin kuin aikaan. Kaikki kulmat ja ikään kuin B-puolella ei kans niinku orkkispintaa ihan hirveästi jäljellä tai kaulassa. Tonne Tallamikin volume on vaihtunut, se on jollain keikalla lentänyt tosta helvettiin ja Lintula Janne Pihlajamaalla sitten latasi siihen tuommoiseen nopa, koska se oli hänen mielestään helvetin hauskaa ja se oli munkin mielestä helvetin hauska, niin se on nyt tuossa ollut varmaan 8 vuotta. No Slash oli varmaan se niinku kaikkein isoin hahmo niinku itselle sit sieltä Guns N' Rosesin maailmasta ja siis paljon se nykyinenkin oma soittotekniikka ja perustuu siis niihin niin kuin osa-alueisiin, mitä sieltä on tullut. Ja ne oli niitä ekoja biisejä, mitä opetteli soittamaan ja ekoja sooloja ja koko se niin kuin idea. Se ja sitten niin kuin Angus Young tietysti AC/DC:ltä, että tavallaan molemmilla on hyvin erilainen soittotyyli, mutta tavallaan pohjautuu samoihin ideoihin. Et liikutaan siellä pentatonisessa ja liikutaan niissä tietyissä bokseissa ja ne samat tekniikat. Siellä on niinku bendit ja siellä on hammer-onit ja pull-offit ja tämmöiset niinku perustavanlaatuiset, mutta siis klassiset hyvät tekniikat, mitä käytetään. Ja sitä kautta ne kaikki siis niinku likit, mitä edelleen itsekin käyttää, mikä on ehkä siis todella kliseisiä, mutta niinku Slash vielä sit ehkä laajemmassa skaalassa niin kuin toi sen, että ne soolot voi olla niin kuin oma sävellyksensä ja kaikki, no hänellä on lukemattomia. Niin kuin Sweet Child O' Mine ja kaikki muut tämmöiset klassiset, eli ne niin kuin kitarasoolot ja kitaramelodiat voi olla niitä ihan yhtä lailla, mitä jengi sit niin kuin hyräilee itsekseen ja mikä jää siitä biisistä muistiin, kun ne niin kuin laulumelodiat ja kertsit. Että kitara voi olla ihan yhtä iso instrumentti ja yhtä tärkeä instrumentti kuin se laulu, niin siis melodian kannalta kuin se niin kuin laulukin. Tom Pettin bändistä Mike Campbell niin kuin tykkään tosi paljon siitä, kuinka vähän hän soittaa. Soolo saattaa lähteä niin kuin näin, ja se on niin kuin ekat 6 tahtia on vaan tossa. Sitten jonkun ajan päästä tulee vaan tai vastaava. Siinä oli koko soolo. Siinä on niin kuin 5 nuottia silti siihen 30 sekuntiin. Mutta ne on just ne oikeat nuotit. Se on just mitä se biisin tyyli kaipaa, mitä se hetki siinä biisissä kaipaa, missä se soolo on. Face in the Crowd-biisi Tom Pettiltä, niin taitaa soittaa Mike Campbell niin kuin koko säkeistöt vaan näitä niinku 3 säveltä. Ja sit siellä muu bändi niinku vaihtelee sointuja taustalla ja hän soittaa noit. Ja se tuo just sen tunnelman, mikä siinä biisissä on, se haunting niinku tunnelma, mikä siinä on, niin se tulee sieltä. Että tavallaan tommonen niinku vähäeleisyys, niinku pieni on kaunista ja niillä pystytään tekemään silti isoja juttuja. Toinen on ehkä Mark Knopfler, mikä on tuonut sit niinku, että kun siellä on niitä fillejä tai sooloja, niin sit ne on niinku vaan jollain niin kuin hyvällä soundilla tehty tai just, että feidataan vaan joku nuotti sisään ja vedetään se pois ja se on niin kuin maailman hienointa. Yksi tärkein, mikä omaan soittamiseen on vaikuttanut, on tietysti Yngwie Malmsteen, että sen kun siinä löysi joskus. Et siihen asti kun oli soittanut niitä pentatonisia bluespohjaisia juttuja ja näin ja tavallaan sit kun soitettiin nopeasti, niin sit se oli aina hammer on pull off juttu. Se oli se niin kuin nopein, mitä pystyi soittamaan. Eli siinä missä Slash ja Angus soitti tosi tommoset legato-juttuja. Mut niin, Ynkkä pikkas kaiken. Niin toi
sitä kautta tuli itselle se kanssa, että toi ihan siistiä, tossa tulee tosi aggressiivinen tatsi, kun mä pikkaan kaikki. Sitten sieltä tuli toki ihan uusia tekniikoita, niinku sviippaamiset, ihan uusi konsepti niinku siinä kohtaa itselle, ja se opetti niinku ihan järkyttävät määrät tästä siis otelaudasta ja siis musiikin teoriasta ja näin, tavallaan kolmisoinnuista sen sviippaamisen kannalta, että kun sä soitat sointuja ja siinä on ne 3 ääntä, mitkä toistuu, kun soitetaan molleja tai duureja, niin se ymmärsi tosi paljon hahmottamaan sitä sointujen ja otelaudan välistä maailmaa, että mistä ne jutut löytää, intervalleista ja muista. Ja sitten tavallaan just tää niinku asteikkojen meneminen niinku paikasta toiseen, niin se sitten taas opetti sen, että osaa liikkua sen tietyn sävellajin tai asteikon niinku puitteissa kaulaa ylös ja alas, että silloin sä et ole pelkästään yhdessä boksissa. Ja tietysti sieltä tuli niinku noita ihan uusia sävyjä, skaaloja, niinku frykistä dominanttia ja harmonista mollia ja näin, että se pentatoninen alkoi siitä vähän niinku laajenee muihinkin. Tuossa kun puhuin siitä, että ynkkä pikkaa kaikki, niin kyllä tähän varmaan joku ynkkäpuristi osaa sitten kertoa, että ei se pikkaa ja se käyttää tämmöistä tekniikkaa, mutta minä ajattelin ja luulin silloin ainakin nuorena, että hän pikkaa, niin sitä kautta mä opettelin se sillä lailla. Kun mä poimin sieltä ne jutut, mitä mä itse jotenkin koen, että luo sen tietyn tyylin, niin se riittää mulle. Et mä soitan vähän sinne päin ja jotain tämmöistä siellä tekee ja about varmaan tälleen se soittaa, niin sit se on niinku, varmasti olisi teknisesti taitavampi ja monipuolisempi, jos olisi oikeasti perehtynyt niinku tosi syviin vesiin, mennyt näihin eri kitaristeihin, katsonut, että oikeasti millaisen slässi käyttää tai vibraattoa tai millaisen se Yngwie Malmsteen oikeasti pikkaa siellä. Kyllä se on varmaan jonkunnäköinen siis omaperäisyys siinä soittamisessa. Tietyissä siis määreissä kuitenkin, että tavallaan, että jos se on niin kuin jotain ihan superoutoa kamaa, niin en mä saa siitä kiinni. Mutta niin kauan kun puhutaan niin kuin ehkä rock-musiikin raamien sisällä, niin tavallaan, että se on tunnistettava tyyli. Tykkään siitä, että niissä nuoteissa on siis merkityksellisyys ja niitä tarkoitetaan ikään kuin jokaista nuottia. Oli ne sitten kilumpia kohtia tai oli ne hitaampia kohtia. Ja enkä tarkoita sillä niin kuin nykyisiä Instagram-kitaristeja, missä aina kun bendi, niin sitten on joku orgasmi-ilme siinä pakko vetää. Naamavääntely on niin kuin mun mielestä maailman raskainta. Löysin niin kuin Dokkenin, mikä bändinäkin heidän 80-luvun tuotanto on ihan niin kuin todella lähellä sydäntä ja ihan huikeeta. Niin se George Lynchin soittaminen, hyvin kans omaperäinen tyyli. Jotenkin siellä on niinku ihan maaginen tapa yhdistää se niinku ihan huikea se tekninen suorittaminen totta kai, mutta sillä lailla, että ne kaikki kaahauslikitkin on tosi niinku perusteltuja. Soundi on tosi hyvä, aina ollut niinku huikea lavapresenssi ja siis melodisia ja mieleenpainuvia sooloja, vaikka niissä onkin niinku nuotteja sit ehkä niinku ajoittain niinku miljoona. No nyt puhutaan ihan suoraan pöllimisestä, niin Lynchiltä pölli nyt sen idean, että kun hänellä on sooloissa tosi usein sitä, että siinä on jotain tilua ja siellä on melodisempaa kohtaa ja näin. Mut sit kun siellä on aina jossain soolon kohdassa joku vaan tommonen pätkä ihan siellä soolon välissä siellä täällä, ei mitenkään merkityksellisessä kohdassa, niin sit hän on poiminut niihin niin kuin toi kitaraharmonioita. Eli sit siellä tuleekin niin kuin yhtäkkiä johonkin ihan täysin random väliin sinne niin kuin sooloon. Niin niitä mä oon tykkännyt tosi paljon käyttää myös niin kuin Rust and Ragesin levyillä. Siinä saattaa olla joku ihan killeri melodia ensin, mutta siinä ei ole mitään niin kuin kitaraharmoniaa, mitään terssiä lyötyä. Sitten kun siellä on joku vähän tommonen oudompi likki jossain välissä, niin siihen onkin otettu taas se niin kuin tuplakitara ja sitten se niin kuin nostaa sen merkityksen sieltä yhtäkkiä sieltä soolon keskeltä. Ne on ollut mun mielestä tosi hienoja kaikessa niin kuin randomiudessaan ne niin kuin hommat, niin niitä olen siellä kyllä pöllinyt. Livenä kaikki on aina hienoa, ja siis, mutta myös kaikki biisit on sillä lailla, että niihin kyllästyy myös sit, kun jossain kohtaa, kun treenataan jotain livekeikkoja varten tai jos on joku useamman keikan pätkä ja pitää olla niinku oikeasti setti niinku todella mintissä ja sitten niitä hiotaan. Kaikkeen kyllästyy sillä lailla, että ei saatana kun ei tekisi mieli yhtään soittaa niinku tätä biisiä enää. Ja siis levytekemisessä on sama prosessi, että sit, kun niitä on studiossa hinkattu, niin sit, kun viimein saa se vinyyli käteen, niin kyllä mulla menee aina vuosi ennen kuin mä siihen levylautaselle pistän, kun ei jaksa kuunnella niitä biisejä enää. Mutta toi setin avausbiisit on aina hienoja jotenkin, kun siinä on se kaikkein suurin energialataus. Tosiaan viime levyltä esimerkiksi just tää Hang 'em High.
niinku tosi tommonen klassinen heavy metal riffi, niin sitä on jotenkin tosi kiva veivata ja sitten kaikki stemmalaulut, mitkä tulee siihen päälle, siinä on tosi hyvä fiilis, tosi hyvä energia. Sitten myöskin siinä se soolopuoli. Se on niinku tiluosastoa, niin se on jotenkin livenä aina kiva. Siis livenä on kiva ja helppo soittaa siis nopeita sooloja, kun sulla on muutenkin se adrenaliini ja kauhea meininki ja tämmönen näin, niin sit semmoset niinku balladisoolot, mitä mä niinku lähtökohtaisesti tykkään soittaa ehkä enemmän ja mielellään, mut sit livenä, kun on kauhea adrenaliini, niin joutuu koko ajan kiskomaan itseään niinku sillai vähän taaksepäin, että lähde niinku keulimaan sen homman kanssa, että lähde kiilaamaan tai lisäilee sinne kaikkia niinku nuotteja, kun koko ajan tuntuu siltä, että siinä pitäisi tapahtua enemmän, mutta ne on aina livenä sit haasteita. Kyllä sen eteen joutuu aina siis töitä tekemään, että sen tila saa täytettyä yhdellä skepalla. Onneksi on hyvä basisti, se auttaa niinku helvetistä. Joo, Edihän tukee niinku siis todella paljon, hän on tosi tuhti soundia, soittaa tosi kurinalaisesti ja siis sillä lailla isosti, että ei siinä niinku ei sooloihin kaipaa mitään niinku komppikitaraa tai mitään, että kyllä se Edi handlaa ne hommat, että kyllä se on, niinku, tekee oman duunin aika helpoksi siinä bändissä kyllä sitten, että kun on tommonen basisti mekessä. Studiossahan totta kai saa niinku raidoilla täytettyä. Kun soitetaan niinku powersointuja, niin sit koitan vaan niinku soittaa mahdollisimman monia kieliä, että siinä saa niitä oktaavikerrannaisia sit vaan. Eli aika paljon opetellut, että sen sijaan, että soittaisi ihan näitä 2 tai 3 kielen niinku powersointuja, niin G tietysti sit aina avoimena, että saadaan sinne niinku massaa ja samanlainen niinku Eet. Hyödynnetään niitä vapaita kieliä, että saadaan sinne massaa ja Aat sen sijaan, että se on A5 tuolta, niin koitan ottaa sit, että saa siihen 5 kieltä mukaan tai D5 niin 4 kielellä ja näin. Sitten siinä täytyy vaan malttaa pitää tosi kurinalaisesti ne niinku komppikitaran jutut. Joskus luin nuorempana Petrutsin haastattelun, missä hän niinku neuvoi sen, että powersointuun ottaa sen kvintin oktaavia alempaa mukaan, niin sit se kuulostaa, että sä soittaisit droppivireessä, vaikka sä soittaisit normivireessä, eli sä saat niihin sen sijaan, että ne soinut ois saat se alakvinti mukaan. Niin saa aika tymäkkää meininkiä, vaikka ollaan ihan E-standardissa. Niin. Anttilan Ollin kanssa ollaan tehtiin tää tuleva levy tuolla Tampereella, niin kyllä me siis tosi paljon pidettiin musiikkimessuja siellä. Eli no pääsääntöisesti käytettiin kahta eri vahvistinta, Marshallia ja Soldanoa. Niitä vuoroteltiin sitä biisikohtaisesti, että mitä sit biisi kaipas, mutta siis tosi paljon käytettiin eri kitaroita, oli niinku Stratoa ja oli Ibanezia ja oli tosi paljon leikittiin eri pedaaleiden kanssa, että saatiin niinku jokaisen biisin niinku pieniä eroavaisuuksia ja soundia ja että mikä sit tukee mitäkin biisiä missäkin kohtaa. Eli sitä oli tavallaan tosi tervettä siinä tehtäessä ja sitten kun muutettiin sitä soundia, sulla oli eri kitaraa, sulla oli eri asetukset, eri pedaalit siinä välissä, niin se myös vaikuttaa siihen luovaan puoleen, eli sit tulee niinku sen soundimaailman puitteissa niinku tavallaan mietittyä juttuja siihen tiettyyn biisiin, että se on myös sillai, vaikuttaa siihen luovaan prosessiin, kun tietysti yhdellä soundilla sä soitat yhdellä tavalla, kun sulla on erilainen soundi, niin sit sä alat keskittyä muihin juttuihin, eli se toi myös siihen biiseihin sitä kautta myös sävyeroja, eli oli kyllä hieno prosessi. Viime levyllä on tosi paljon niitä AOR-sävyjä, mistä siis dikkailen, varmaan muutkin jätkiä uskallan puhua heidän puolestaan dikkailevat Journeystä ja Foreignerista ja Totosta ja tämmöisestä, mutta nyt ehkä haluttiin sitten pikkasen mennä takaisin sinne johonkin Skid Rowhun ja Aerosmithiin niin kuin enemmän ja tuoda sitä näkökulmaa, että jätettiin pikkasen synaa pois, on vähän ehkä, tai onkin orgaanisemmat kitarasoundit ja kitaraa on siellä sitten vähän niin kuin enemmän. Jätettiin myös ehkä pikkasen lauluharmonioita vähemmälle, että saatiin ehkä pykälän suoraviivaisempi ja semmoinen kitaravetosempi. Mentiin ehkä enemmän sinne taas sinne hard rockin maailmaan, että myös se niin kuin mitä on ollut siellä alkupään levyllä, ne heavy metal vaikutteet, niin niitä on ehkä pykälän sit vähemmän, että ehkä ollaan semmoisessa suoraviivaisessa kitararokissa enemmän nyt uudella levyllä.